Karelian Livonian. Northern Karelian is a dialect of Karelian Proper, a branch of the Karelian language. It is mainly spoken in White Karelia, Russia, and in Hietajärvi, Kuivajärvi, and Kuhmo in Finland. Among the Karelian dialects, Northern Karelian is the most mutually intelligible with Finnish. Livonian is a Finnic language belonging to the Finno-Ugric languages of the Uralic language family. There are currently some fluent and partially fluent Livonian speakers, as well as individuals with a basic understanding of the language. Livonian is closely related to Estonian and Finnish, and has an orthography that combines elements from both Estonian and Latvian spelling. Yksi. Iks. Kaksi. Kaks. Kolme. Kolm. Neljä. Neljä. Viisi. Viis. Kuusi. Kuusi. Seitsemän. Seis. Kahdeksan. Kodoks. Yhdeksän. Iidoks. Kymmenen. Kim. Mien taivahaini tuotto. Pisykkä pyhänä siun nimi. Mädi saa kissa uottouvis. Pivaatilla soogusin nim. Tulkaksi un valtakunta. Käykäksi un tahtua myöten muan piellä, niin kuin käyt taivahassa. Las tulkisin vuoliksemi mädjuur. Las soogusin toomiku touvis neiskä moo pääl. Anna meillä tänä pienä mien jokapäiväni leipä. Anta mädden mät jega päivälis leipä. Ta prosti meillä mien velat, niin kuin myöki prostimma niillä, ket olla meillä velassa. Ja anda andaks mädden mät võlgad, neiku meega andam andaks ens võlgani kaadun. Eläkä suota meitä muanitukseh, vain piässä miet juovilista. Aamin. Ala vii meedi kordintumis sisalaga, pestaa meedi amaast abjivaast.